No, niin, hyvää huomenta. Mä, olen kyllä joskus ollut tätä toinen tietokirja semmoisen aikana oltiin tekemässä. Siitä ehkä mä silloin, kun tämän otsikon annoin, niin otin sen nimen. Mun pitää nyt heti ensimmäisenä sanoa, että mä oon kyllä tehnyt hyvin monessa suunnassa yhteistyötä. Valtio-oppinuthan mä alun perin ja sitten mä oon ollut tuolla oikeustieteellisessä hyvin paljon tehnyt työtä, mutta siis mikään lastensuojelun asiantuntija en todellakaan ole. Et mulla ehkä parhaat kokemukset on, kun mulla on 3 lasta, joiden kanssa on keskustellut, joista 2 vanhempaa tytärtä on nimenomaan tällaisella sosiaalialalla töissä. Ja sitten mun poika käy tuolla Korsossa Lumon lukio, niin sielläkin on kyllä niin kuin hyvin perillä tietyistä kysymyksistä, mitä menee. Mutta mä lähdin nyt liikkeelle siitä, että kun mä en nyt rupea mitään, että tuotte itse paljon parempia kokemus ja muita asiantuntijoita, niin mitään kauheasti esimerkkejä esittämään. Mä pysyn tässä tietokysymyksessä ja siis tähän lastensuojelun, minkä tyyppistä tietoa mä itse ajattelisin, että minkälaisia ongelmia siinä tulee. Mä lähdin siitä, että mä katsoin nyt sitten tämän tilaisuuden näiden työryhmien näitä abstrakteja läpi. Ja rupesin miettimään sitä, että miten niissä näyttää nämä jännitteet, tai mitä näillä jännitteillä nyt sitten on ajateltu tarkoittavan. Ja sieltähän nyt nopeasti löytää siis semmoisen kokonaisen patteriston erilaisia tiedollisia jännitteitä. Siellä on ennen kaikkea, jos ajatellaan, niin että joissakin tilanteissa tehdään ennakointia, lastensuojelussa joudutaan ennakoimaan tilanteita, eli toimitaan jotenkin, mutta sitten jälkikäteen ruvetaan miettimään, mitä olisi voitu tehdä, tai nimenomaan mitkä ne ennusmerkit on, nimenomaan tämä ennusmerkkien ja tavallaan sitten niiden päätösten pohjalla olevan tiedon välillä voi olla jännite. Sitten voi olla nimenomaan, että on keinoihin liittyvää tämmöistä arviointitietoa, arvioidaan sitä tilannetta ja keinoja, mutta sitten itse asiassa se on, voi olla jännitteessä niiden päämäärien tai moraalisen tiedon tai moraaliarvojen kanssa, mitä itse asiassa olisi, että nämä keinot ja arvot, tavoitteet voi olla jännitteessä. Sitten yksi tämmöinen ihan keskeinen, nyt mä vaan näistä abstrakteista, kun katson näin ihan tutkijan silmelle, niin on tämmöinen tietenkin, niin kuin esimerkiksi THL:ssä kehitetään paljon rekisteriaineistoja ja tällaista järjestelmätietoa. Niin tämä järjestelmätieto voi olla hyvinkin selvästi hyvin erilainen kuin sitten se tilannetieto, mikä siinä paikan päällä siinä tilanteessa on, johon nimenomaan tämä toinen tieto, sen tyyppiset, tai sitten se voi olla hiljainen tieto tai paikallistunut, tilanteistunut tieto niin kuin liittyy tämän tyyppisiä jännitteitä. Yksi tämmöinen jännite, joka voi löytyä, on tämän tavallaan niin kuin oiretieto tai näiden oireiden, niin kuin mitä nähdään, merkkejä. Mutta sitten mikä on se todella se olemistieto, esimerkiksi niin kuin mitä on olla hyvä äiti, mitä on se äitinä oleminen, tuossa oli yksi esimerkki. Niin se on paljon vaativampi kysymys, joka menee jo tavallaan, että se on tämmöinen ontologinen kysymys. Ja sitten voi olla semmoisia tilanteita, jossa on nimenomaan niin kuin nämä kertomukset, asianosainen kertoo siitä omasta tilanteestaan, mutta sitten voi olla paljon tärkeämpää joskus, että mitä jätetään kertomatta, että miten pystytään sitä hiljaisuutta kuuntelemaan. Siis aina tässä on vähän tämä, että aina kun sanotaan jotain, niin se samalla tarkoittaa, että jotain muuta jätetään sanomatta. Että se puhe tuottaa oman tavallaan sen hiljaisuutensa ja joskus voi olla paljon tärkeämpää osata nimenomaan sitä hiljaisuutta lukea. No siitä voi olla niin kuin ihan tämän klassisen korjaavan toiminnan, niin kuin, että jälkikäteen tartutaan tilanteisiin, niin se korjaava toiminta voi olla hyvin jännitteinen tämän ennaltaehkäisyn kanssa. Että jos ei riittävän ajoissa pysty tarttumaan asioita ennaltaehkäisevästi, niin sitten
tämä korjaava toiminta tulee. Mikä liittyy siihen, että tavallaan voisi tällainen yleistää, että mitä myöhemmin tartutaan asioihin, niin sen vaikeammaksi, monimutkaisemmaksi ne on helposti päässyt jo kehittymään. Mutta sen sijaan taas, mitä varhemmin niihin tartutaan, niin sen epävarmempaa sen tilanteen niin kuin arviointi on. Eli siinä on taas yksi jännite, joka liittyy semmoiseen hyvin tärkeäseen eroon, mikä voisi olla riskin ja epävarmuuden välillä. Et riskit on sellaisia, jotka jotenkin voidaan aina etukäteen kuitenkin laskea tai arvioida. Mutta jos meillä on todella epävarma tilanne, että me tehdään niinku päätelmiä epävarmuuden vallitessa, niin me ei pystytä silloin niitä millään lailla etukäteen edes laskemaan. Ja sitten on vielä niinku kehittäjän tiedon ja käyttäjän tiedon ja niin edelleen. Tai yksi tärkeä on mun mielestä tavallaan tämä nopeuden ja hitauden, että kuuntelu vaatii aikaa ja pitää olla aikaa kuunnella. Mutta sitten taas tämä järjestelmä usein vaatii, ja tämä meidän aika tämmöistä nopeutta ja tehokkuutta ja eli toisin sanoen aika nopeasti ja helposti mun mielestä pystyy sieltä näitä eri jännitteitä keräämään. Mun mielestä pääasiallinen jännite, mikä sitten kulkee, on eräs mielestä meidän tämmöisen, josko sanoisi tämmöisen vakiintuneen normaalitiedon ja tieteen ja sitten tämän toisen tiedon tai tämmöisen hiljaisen tiedon. Tässä se asettuu. Eli se... Mun mielestä nämä liittyy nämä jännitteet sit siihen, että mä itse ainakin ajattelisin jälleen muistuttaen, että en ole lastensuojelun asiantuntija, niin että nämä lastensuojelu on täynnä tällaisia, joita kutsutaan viheliäisiksi ongelmiksi, jotka on niin kuin, ne tilanteet on usein viheliäisiä tilanteita ja niissä ollaan tekemisissä viheliäisten ongelmien kanssa ja silloin ei pidäkään käyttäytyä sillä lailla ikään kuin jossitella, että niihin olisi joku helppo tai yksinkertainen ratkaisu. Jos on todella tämmöinen viheliäinen tilanne, niin se tarkoittaa sitä, että sitä ei voida edes selkeästi määritellä. Sille ei ole mitään oikeastaan loppua. Ainakaan etukäteen jotakin tämmöistä lopettamissääntöä olemassa. Siihen tarjotut ratkaisut ei ole sen paremmin oikeita kuin vääriä. Ne voi olla hyviä tai huonoja. Mutta ne ei ole niin kuin tavallaan, että joku on vain oikea, yksi oikea ratkaisu. Näitä ratkaisuja ei helposti voida testata. Ja jokainen ratkaisu on tavallaan uniikki, tämmöinen yksittäinen. Jokainen tilanne on tavallaan, jos on tämmöinen viheliäinen tilanne, se on tavallaan niin kuin uniikki tilanne, jolloin helppo yleistäminen ei tule kyseeseen. Ja voisi sanoa jo nyt tässä, että sen paremmin tämmöinen deduktiivinen, tämmöinen jostakin säännöistä päättely tai sitten tämmöinen induktiivinen, tämmöinen yksittäistapausten yleistäminen ei toimi kunnolla, vaikka nimenomaan sitä tarjotaan kaikilla tämmöisen näyttöperusteisella ja best practices ja ties millä, niin se helposti sotii itse sitä viheliäisen ongelman luonnetta vastaan. Niille ei ole niin kuin, siis tavallaan ne viheliäiset ongelmat on sellaisia, että ne on aina oireita muista ongelmista. Että ne ei ole vaan niin kuin yksi ongelma, vaan ne helposti on. Tällaiset viheliäiset ongelmat on äärettömän suuri haaste, ei pelkästään käytännössä, vaan myös tutkimukselle ja myös nimenomaan sille tiedolle, mihin ne käytännöt sitten perustuu. Ja mä nyt tässä korostaisin edelleen sitä, että siis yksi pulma tulee, että liian helposti tarjoillaan tieteen nimissä ja tutkimuksen nimissä liian yksinkertaisia ratkaisuja. Kaikella kunnioituksella psykologiaa kohtaan, mutta kun mä itse olin tuolla valtiopin professorina tuolla Jyväskylän yliopistossa tuossa 90-luvun puolivälistä tuonne 2000-luvun alkupuolelle, ennen kuin mä lähdin sieltä sitten, niin kun siellä tiedekunnassa kuuntelin näitä
aina nimityksiin liittyviä noita luentoja tai puheenvuoroja, jotka oli niitä, jotka hakija joutui esittämään, niin kiinnitti silmään kerran, kun mä istuin koko aamupäivän ja kuuntelin, siellä oli psykologian virka auki, ja se oli kehityspsykologia, niin siinä oli se 6 tai 7 hakijaa. Jokainen niistä esitti saman kehityspsykologisen skeeman, että mikä on sen lapsen oikea niin kuin tämmöinen kehityksen niin kuin askelma paikasta toiseen. Ja olematta ollenkaan asiantuntija, mutta mä rupesin ihmetyttämään se, että miten voi olla nyt näin yksi reitti, mitä sen lapsen pitäisi mennä. Että jos se siltä reitiltä poikkeaa, niin se määräytyy tavallaan vähän niin kuin poikkeavaksi. Ja sitten vielä nämä jokainen näistä koeluennon pitäjistä suunnilleen viitasi yhteen ja samaan lähteeseen, joka oli tämmöinen auktoriteetti lähti, niin mä nyt vaan sanon ihan omana mielipiteenä, niin tällainen mua epäilyttää. Ja siinä mun mielestä helposti voidaan niin kuin tarjota todella viheliäiseen ongelmaan liian suoraviivasta ratkaisua. Kaikella kunnioituksella sitä kohtaan, että totta kai on hyvä tietää myös ilman muuta siitä psykologiasta, mutta se on niin kuin vähän sama mun mielestä eri tieteenaloilla. Eli siis tänne viheliäisten ongelmien mun mielestä keskeinen piirre on, jos se pitäisi tiivistää 3, niin yksi on se, että on tämmöisiä herkkä alkuarvoriippuvuus, joka tarkoittaa, että pienikin muutos siinä tilanteessa voi aiheuttaa tällaisen vähän niin kuin katastrofaalisen niin kuin prosessin. Tämä on se ensimmäinen. Toinen on se, että nämä viheliäiset tilanteet on erittäin monimutkaisia komplekseja, joissa niin kuin nämä ongelmat liittyy toisiinsa ja syöttää toisiaan. Ja kolmas tämä peruspiirre on, että ne on usein satunnaisia kontingentteja nämä tilanteet, joka liittyy myös siihen uniikkiin. Ja jos meillä on tällainen tilanne ja tämmöinen kysymyksen asettelu, jossa on niin kuin herkkä alkuarvoriippuvuus, monimutkaisuus ja tämä satunnaisuus, niin siihen ei ihan hevillä mikään standarditiede anna niin kuin ratkaisuja tai vastauksia. Oli se sitten kyse luonnontieteestä tai oli se kyse ihmisen tieteestä tai muusta. Eli näissä viheliäisissä ongelmissa, niin nämä todella niin kuin nämä vaikeusasteet on tosi suuria. Ja kyllä niin kuin tunnen sympatiaa ihmisiä kohtaan, jotka joutuu sellaisten kanssa tekemisiin ja niissä joka tapauksessa päätelmiä ja päätöksiä tekemään ja ratkaisuja. Ja silloin mulla itsellä se lähestymistapa oli se, että tässä ei voi tarjota niin kuin vaan yhdenlaista tieteen niin kuin keinoa, vaan tässä pitää olla tämmöinen eräänlainen niin kuin tämmöinen kolmiportainen lähestymistapa. Mä esitän nyt tämmöistä kolmiportaista lähestymistapaa. Että se ensimmäinen on sen tilanteen niin kun, tavallaan tulkinta niin kun siitä näkökulmasta, silmän näkökulmasta, miltä se näyttää ja arvioida ja muuta. Ja se on paljon esimerkiksi rekisteriaineistot, tilastolliset, tällaiset yleistävät taustatiedot on juuri tällaisia, että miten me tehdään havaintoja kaukaa ja tavallaan niin kuin silmän päästä. Mutta ei tämä tällaisen viheliäisten ongelmien kohdalla todellakaan riitä, koska se seuraava vaihe olisi, että se on pakko mennä lähemmäksi sitä tilannetta. Ja meidän pitää yrittää ymmärtää, siis tämä näyttäminen ei riitä, vaan pitää yrittää ymmärtää, minkälainen se tilanne on. Ja tämähän edellyttää korvaa ja kuuntelua, että todella kuunnellaan niitä asianosaisia, mitkä siinä tilanteessa on. Ne voi olla kokemusasiantuntija, mutta tietenkin niin kuin ilman muuta tässä tapauksessa lapsi ja nuori itse. Mutta tämäkään ei riitä minun mielestä, sillä jos tätä viheliäistä ongelmaa haluaa todella niin kuin tarkoin niin kuin ymmärtää, niin se pitäisi käsittää. Siis että ensimmäinen on ikään kuin tämä selittäminen kaukaa ja ulkopuolelle, toinen on sen yrittää ymmärtää ja se kolmas ja vaativin on yrittää käsittää, että mistä tässä tosissaan on kysymys. Eli siitä silmän kantamasta pitäisi mennä korvan
kantaman kautta ihan käden lähelle, käden etäisyydelle. Eli tämä on mulla nyt siis tämä kolmiportaisuus, että se voisi sanoa näiden mun mielestä nämä lasten oikeudet, mistä paljon puhutaan, mistä mä nyt itsekin ehkä jotain tietäisin, just kun sitä juridiikkaa on niin paljon tullut harrastettua, niin voisi sanoa, että näissä lasten oikeuksissa voisi olla kolme asiaa tästä tiedollisesta tiedonpolitiikan näkökulmasta. Ensimmäinen on se, että sillä lapsella olisi oikeus tulla nähdyksi. Eli hänelle pitää olla oikeus tulla havaituksi ja tunnustetuksi ja tunnistetuksi. Tämähän on se ensimmäinen, että itse asiassa se pitäisi niin kuin se ongelma nähdä ja tunnistaa. Seuraava vaihe on se, ja se on se paljon vaativampi, että sillä lapsella on oikeus tulla kuulluksi, jotta sitä ymmärtäisi, mikä se tilanne on. Ja kolmas on sitten se, että lapsella pitäisi olla oikeus tulla käsitetyksi, joka on se kaikkein vaativin, siis käsittää se, että mistä siinä nyt todella niin kuin on kysymys. Että se pelkä kuuntelukaan ei siinä niin kuin riitä ja auta. Meillähän on se, että Suomihan on saanut paljon myös kansainvälisesti ihmisoikeustuomioista näistä lastensuojelukohdista. Tästä just, että lasta ei ole kuunneltu, niin on saanut huomautuksia, jotka kyllä todella kannattaisi ottaa Suomessa vakavasti. Mutta nyt mä tuun nopeasti tässä, kun aika on niin vähän, niin siihen, että mennään ensin tähän silmä, tähän kaukaa. Siis me eletään vähän semmoista silmän ylivallan aikaa. Et se on tämä katseen valta, mikä meillä on. Et me kaukaa katsotaan ja nopeasti ja yritetään niin kun kaukaa hallita asioita, me lasketaan, se on tämmöistä laskevaa, laskelmoivaa ajattelua, katsotaan rekistereitä tai katsotaan tämmöistä numeerisia tietoja tai yleensä taustatietoja ja niin edelleen. Yritetään myös sosiaalityössä etuuskäsittelyä, se, että me yritetään niin kun digitalisoimalla saada kaikki asiat, mieluummin, että saadaan se ihminen itse pois, voitaisiin asioita hoitaa jonkun järjestelmän kautta. Mä en tällä ollenkaan sitä tarkoita, etteikö tällaisten niin kuin tämän ikään kuin tämmöisen silmän näkökulmasta tehdyn tiedon merkitys on tärkeä, mutta se on taustatietoa minun mielestä pitkälle. Mutta sen sijaan se on mun mielestä semmoinen vallitseva normaalitieteen niin kuin vähän paradigma, mitä me yritetään kehittää ja mitä enemmän nyt sit otetaan kaikkia myös digitalisoinnin mahdollisuuksia ja muita tämmöisiä tiedonkäsittelyn mahdollisuuksia huomioon. Ja sitten kun ajattelee koko netin käyttöä ja muuta, niin sen enemmän tämä maailma on mennyt vähän tämmöiseksi silmän kautta arvioinniksi. Ja ei ole oikein aikaa kuunnella ketään. Eikä ole tarviskaan kuunnella. Siis melkein tulee, mulla oli semmoinen yksi kaveri aikana, joka kirurgiksi meni, ja mä kysyin, että miksi ihmeessä sä nyt sit just kirurgin valitsit, niin se sanoi, että se on siitä hyvä ammatti, että lääkäri ammatti, kun ei tarvitse puhua potilaan kanssa. Niin se on vähän niin kuin vähän samansuuntaisia. No joka tapauksessa niin tärkeää se on, mutta se ei niin kuin riitä. Siinä tulee kaksi asiaa. Yksi mikä siinä on se vaara on, että puhutaan semmoisesta déjà vu-efektistä tai tämmöisestä entiselämyksestä. Tämä on se semmoinen, niin kuin, semmoinen, että jos jonkun kanssa puhuu, niin no, menemättä näihin filosofiin, Nietzsche piruili tällä just, että sanoi, että älä jatka, älä mä tiedä jo tuonne. Ei sun tarvitse jatkaa tuota puhua, me tiedän. Aina me tiedetään jo etukäteen, niin kuin, että ei tuosta tarvitse puhua, eikä niin tämä on niin kuin ihan jo tiedossa. Ja tämä entiselämyksen kokemus tuottaa tämmöistä ambivalenssia ja vaikeuksia. Ja tämä tietynlainen leipääntyminen on just kans tämmöisen entiselämyksen niin kuin ansa, jossa helposti ollaan. Et kun kaiken tietää jo etukäteen, niin mitäs tässä nyt enää sitten sen kummemmin tarvitsee ketään kuunnella. Toinen on se, mistä pitäisi päästä ulos, olisi se, että pitäisi kyetä todella ihmettelemään näitä tilanteita. Niin kuin, ja tämä ei nyt liity mun mielestä pelkästään lastensuojelutapauksiin.
Tuo Pier Paolo Pasolini, joka on hienoja runoja kirjoittanut ja muita, niin kun se Pasolinilta kerran kysyttiin, että miten se suhtautuu niin kuin maailmaan, niin se yritti sanoa, että hän yrittää suhtautua maailmaan ilmestyksenomaisesti. Siis samalla lailla vähän kuin uskovainen ilman uskonnollista vakaumusta. Ikään kuin jokainen hetki olisi uusi. Ja sitten se sanoo just, että kuinka antiikin, jos me mennään niin kuin sit antiikin maailmaan ja mennään tuonne vähän enemmän esisokraattisiin filosofiin muihin, niin niillä oli kykyä ja taitoa suhtautua maailmaan, siis vähän kuin lapsi ilmestyksenomaisesti, mutta siis tätähän meillä niin kuin jopa tieteessä pyritään pikemminkin helposti välttämään, että tuotetaan toistoa ja sitten mennään vähän, pahimmillaan tämä menee semmoiseen freudilaiseen pakko toistaa, joka on kuoleman vieti esiaste. Mutta siis kun tämä on siinä mielessä sit kiinnostavaa, että koska sit näihin tilanteisiin eri tieteenalat ja eri lähestymis antaa toisensa keskenään ristiriitaisiakin ratkaisuja, niin miten, jos me nämä ristiriitaiset suositukset otetaan vakavasti, niin se tarkoittaa, että me joudutaan menemään silloin ihan näihin olemista koskeviin peruskysymyksiin, tämmöisiin ontologisiin kysymyksiin. Se on siellä sitten, jossa sitä välien selvittelyä tehdään, eikä siitä päästä, ja siellä se ihmettely on suurma. No jos mennään tästä, että siirryttäisiin sitten sinne korvan kantamaan, että niin kuin todella niin kuin tajuisi, niin silloinhan sitten tämän korvan kantaman meneminen tarkoittaa, että pitää mennä niihin tilanteisiin mukaan. Ja ei voi olla enää vain sivusta katsoja. Ja tietenkin te nyt tiedätte paremmin, mutta tämä kokemusasiantuntemushan nyt on mun ainut niin kuin kokemusasiantuntijoista. Mä kirjoitin tuon mun tyttäreni kanssa tuosta päihdekuntoutuksesta artikkeli, jossa Vilma, mun tyttäreni, oli niinku se kokemusasiantuntija sitten, kun hän tekee sen tyyppisiä töitä, ja sitten mä siinä filosofeerasin hänen kanssaan sivusta, niin, mutta se oli ihan kiva tehdä se. Mutta siis tämä, niin kuin mä sanoin, niin tämä kyvyttömyys kuunnella niin kuin helposti seuraa jo tästä entiselämyksen ansasta. Siis jos alun perin jo me niin kuin lähestytään, että mehän tässä nyt ollaan se asia, että me tiedetään, niin ei meidän silloin nyt niin paljon tarvitse sitä toista kuunnella. Ja lapseenhan kyllä itse kukin hyvin helposti tällä lailla niin kuin suhtautuu, vaikka jos pikkasen kykenee kuuntelemaan tai muu, niin voi olla, että huomaa, että nämä omat tiedot ovat aika vajavaiset monista asioista. Toinen on sitten ehdottomasti se, että siis tämä kuuntelu vaatii aikaa. Ja tämä ajan käyttö ja aika. Ja nyt kun meillä on tämä koko ajan kaikkeen nopeutetaan, kaiken pitäisi tapahtua etäältä ja mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman tuottavasti ja mahdollisimman tehokkaasti. Ja mieluummin jonkun tämmöisen prototyyppisen ajattelumallin mukaisen niin kuin paras käytäntö, jota siirretään sitten paikasta toiseen, vaikka ne olisi aivan erilaisia ja uniikkeja keskenään, niin sitten tämmöistä yhtä standardimallia yritetään soveltaa joka paikkaan, niin se on, musta se on monessa tapauksessa bluffia, tai siis se on itsepetoksellista, mutta siis eihän siitä mihinkään pääse. Näitähän tulee joka tuutista, ja sitten niitä ostetaan, näitä valmiita malleja jostain Kanadasta tai Jenkeistä tai muista, ja niitä sitten sovelletaan, maksetaan niistä kymmeniä tuhansia euroja, ja sitten tällainen joku, mä oon yhden artikkelin kirjoittaminen ASI, ESA, se oli tämmöinen Addiction Syndrome Index, joka päihde, mä olin silloin tuolla alkoholitutkijoiden porukat, niin tällä ruvettiin sitten näitä niin kuin skriinaamaan näitä kaikkia päihteiden käyttäjiä. Tällä ASI-indeksillä saatiin sitten, ja sitä niin kuin käytettiin, no en tiedä, musta se oli semmoinen hallinnan menetelmä nimenomaan, mitä käytettiin. Mutta siis yksi juttu, mikä on kiinnostava, että näitähän on semmoinen Mario Berniola, joka itse asiassa on estetiikan professori Venetsiasta, niin se on kirjoittanut tämmöisestä kirjoja, niin kuin, että niin kuin kyky kuunnella ja tärkeydestä kuunnella. Ja se on niin kuin siinä aika ovella kirja, että se on niin kuin
katolinen tyyppi, joka kritisoi näitä protestanttisia maita siitä, kun meillä ei ole rippimenettelyä, meillä ei ole mitään tällaista, jos me tunnustettaisiin syntimme siellä täällä aina päästä, niin meillä ei ole niin kuin näitä kuuntelun tekniikoita. Kun meillä on tämmöinen niin kuin järjestelmä, joka itsessään niin kuin hyvinvointijärjestelmä ja tämmöinen protestanttis-pohjoismaiset niin kuin nämä mallit, niin täällä ei niin kuin se kuuntelun tekniikat kehity samalla. No mä tiedän hyvin, että tämä on hyvin kaksipiippunen juttu, että en minäkään tässä minnekään rippiin haluaisi mennä, mutta joka tapauksessa siinä on tietty poina ja se on niin kuin ehkä asia, joka kannattaa mieleen. Mutta sitten tämä kädenvarassa, niin jos sinne mennään, niin jos ei tämä pelkkä edes ymmärtäminen riitä, niin voisi sanoa niin kuin tavallaan, että tässä nyt mulla tulee lähinnä mieleen tuo Immanuel Kant, joka kirjoitti yhden tämmöisen hienon pienen tekstin, niin kuin, mitä on orientaatio ajattelussa. Ja se ottaa siitä esimerkki semmoisen, että jos me ollaan pimeässä huoneessa, niin ainut tapa, millä lailla me voidaan siellä pimeästä huoneesta, ja monet tämmöiset tiedolliset tilanteet on tällaisia pimeän huoneen tilanteita, niin ainut, miten me voidaan sieltä päästä ulos, on koskettelemalla. Ja käsin me ei nähdä, eikä me kuulla, ja me joudutaan vaan niin kuin etsiytymään sieltä ulos. No jos joku on vaihtanutkin niiden esineiden järjestystä, niin sitten me ollaan vielä enempi niin kuin kadoksissa. Ja sitten siinä Kant nyt sitten miettii, mikä on tämä vasemman ja oikean suhde, mutta kun me aletaan olla myös semmoisessa maailmassa, että täällä ei ole enää mitään vasenta ja oikeeta. Että nämäkin puuttuu. Ja sitten on semmoinen niin kuin maailma, jossa ei enää, joka on vähän kuin tämmöinen, no matematiikassa on taas Kleinin pullo tai tämmöinen Möbiusnauha, että siinä ei ole mitään, siinä on vaikea suunnistautua. Että näissä tilanteissa alkaa olla, että se on tämä orientaatio, tämän etsiytymisen niin kuin kuvio on niin kuin ihan ratkaiseva. Ja tällöin niin kuin musta sen tyyppiset tarkastelutavat, joissa on kyse just tämmöisestä merkeistä päättelystä. Tämähän nyt on tietenkin, täällä puhutaan ennusmerkeistä ja muista, mutta siis tämmöinen johtolankaparadigma, jota toi ainakin tämmöinen Karlo Ginzburg, tämmöinen mikrohistoria, että se on kutsunut johtolankaparadigmaksi. Ja Ginzburgilla on yksi hieno artikkeli, jossa se sanoi, että kolme tyyppiä, jotka tämän tyyppistä on käyttänyt, on tämmöinen taidehistoria Morelli, sitten toinen on Sherlock Holmes, ja kolmas on Sigmund Freud. Mutta tämä Morelli on hyvä esimerkki siinä, että kun se loi uudenlaisen tavan niin kuin arvioida taidetta, ja sitten kun siellä oli kaikenlaisia tauluja, ja sitten kaukaa katsotaan, että tuossa on niin kuin tämän tyyppistä ja tuon tyyppinen niin kuin tyyli, ja toi on selvästi Giorgionen maalaus, tai toi on Tintoretton, tai toi on varmaan Veroneesen, niin se Morelli tekikin niin, että kun siellä oli tiettyjä semmoisia vaikeita, viheliäitä tauluja tulkita, niin se rupesi katsomaan aivan pieniä yksityiskohtia. Korvaa. Se otti tämän korvan esimerkiksi. Sen kirja on paksu kirja, joka on täynnä, niin kuin, ei mitään tämmöisiä isoja kuvia, mutta siitä, että minkälaisen korvan Tintoretto maalaa tai minkälaisen korvan Giorgione maalaa. Ja se pystyi paljastamaan, että yksikin taulu, jota oli luultu tosiaan tuon Venetsian koulun niin kuin tällaiseksi kopioksi, paljastuikin aidoksi Giorgioneksi. Se syy oli, että siinä oli tietyllä lailla se korva oli niin kuin siihen piirretty. Ja siis tämä on samantyyppistä, että yksityiskohdista pienistä merkeistä, just tästä voisi olla hiljaisuuksista, niin pitäisi se päättely pystyä. Metsästäjähän on tällainen jälkien seuraaja. Ja sitten siinä on just se, että mikä on hirveän tärkeää, että varmaan että pitää pystyä kulkemaan sen kohteen kanssa rinnakkain. Ja tämmöistä kanssakulkemista, ja tämäkin vaatii aikaa. Mä itse olen, kun ollaan tuosta kirjoitettu jotain näitä diakonia, aineistojen pohjalta niin, että mitkä siellä on niin kuin tämmöisessä selviytymisestä, ihmiset vaikeassa asemassa, miten ne on selviytynyt, ja nimenomaan ne terveydenhuollon kohdalla, niin se keskeinen tulos ainakin meillä oli se, että se ongelma on, että kun ihmiset käy terveyskeskuksessa tai muissa tällaisessa, niin ne vaan käy siellä,
ja sitten ei enää seurata sitä ollenkaan, että ottaako ne lääkkeet vai onko niillä rahaa ottaa niitä vai ei. Mutta sitten niin kun jos pyritään niin kun kans sen mukana kulkemaan, niin, joo, niin se on parempi ratkaisu. No, tästä tullaan vaan nyt, mä lopetan tämän siihen, että yksi syy, miksi mulla on tämä silmä, korva ja käsi liittyy Machiavelliin. Machiavellillä nimenomaan on tämä ajatus, että politiikka on silmän politiikkaa, korvan politiikkaa ja käden politiikkaa. Ja sitten kun se puhuu, että neuvonantaja tunnetaan, siis ruhtinas tunnetaan neuvonantajista, niin mä tänään nyt kirjoitin yhden kolumnin, tai en tänään, mutta siis tuossa toissa päivänä, jossa käytin, että esimerkiksi ajattelin tätä nykyhallitusta, niin varmaan tuon nykyisenkin ruhtinaan tunnetaan niistä neuvonantajistaan, niin kuin mitkä siinä on. Niin siis tässä tullaan vaan siihen pulmaan, että nyt ne, jotka pääsee sen kädenläheisyyteen, eli ne neuvonantajat tässä ruhtinaan kohdalla, niin nehän on ratkaisevassa asiassa. Mutta sitten toisaalta se politiikka, mitä ne harjoittaa, on tämmöistä silmänpolitiikkaa, että hallitaan kaukaa. Niin tässä tullaan nyt minun yhteen tähän hallinnan kannalta suurimpaan jännitteeseen, että kun tämä lastensuojelutieton pitäisi olla just parhaimmillaan sen käden ulottuvilta saatua tietoa, niin kuitenkin se, ne, jotka sitten on sen päättäjän käden lähellä, niin niillä ei ole mitään kiinnostusta just tällaista tietoa varten, vaan ne haluaa vaan sitä silmän tietoa. Ja tätä on vähän vaikea ylittää, mutta tällainen pölinä. Kiitos, Sakke. Nyt on ja oli raikasta kerrankin kuunnella puhetta ilman dioja. Pakottaa todella kuuntelemaan. Meillä olisi ehkä ihan yhdelle, kahdelle kommentille aikaa sillä välin, meidän panelistit asettuu sijoilleen. Täällä on siis tuoleja ja sitten on kynät, paperit. Vettä mä tuon tuolta, mutta mä näen täällä nyt yhden kommentin. Elina Aaltio, ole hyvä. Odota hetki, se lämpenee se mikro. Se on. Okei, okay. No niin, hyvä. Mikro. Joo, mun on pakko kommentoida nyt tätä, mitä mä nyt sanoisin, tästä jotenkin piirtyi semmoinen kuva, että kritisoit tavallaan sellaista tarvetta tuottaa lastensuojelusta tämmöistä niin kuin makrotason kvantitatiivista tietoa, koska se on niin kuin siellä liian etäällä, ja että se olisi tärkeämpää just olla sitä niin kuin, kuulemisen ja käden ulottuvilla olevaa tietoa. Ja sinänsä niin kuin tämähän on totta, että jos halutaan oikeasti auttaa niitä lapsia, niitä asiakasperheitä, niin tämä on just se tieto, mitä tarvitaan. Ja jos tätä tietoa haluttaisiin jotenkin niin kuin viedä sit sinne päättäjille, niin silloin mun mielestä lastensuojelututkijat ja kehittäjät tekee suuren virheen, jos ne tavallaan niin kuin, ei tajua, että niiden täytyy tuottaa tästä käden ja korvan tiedosta sitä makrotason tietoa, koska niin kauan kuin sitä ei suostuta tuottamaan, vaan suostutaan vaan tuottamaan niin kuin sitä laadullista, ymmärtävää tietoa, mitä todella tarvitaan siellä työssä. Mutta jos sitä ei suostuta myös muuttaa niin kuin makrotason tiedoksi, niin silloin ne päättäjät tekee niitä päätöksiä sillä tiedolla, mitä heillä on. Ja se on just sitä, mikä on niin kuin vahingollista, koska se on suoriteperusteista kustannustietoa, se on just sitä niin kuin tehokkuus-tuottavuustietoa. Eli tavallaan niin kuin haluaisin, että lastensuojelussa sen sijaan, että Elina. No siinä se tulikin. Ja sen verran mä sanoin, että siis mä en missään nimessä niin kuin kyseenalaista sitä makrotason ja kvantia, mutta pitää tehdä ja tuottaa, mutta sen pitää mun mielestä just asettaa, se ei riitä. Että se luo sen kehyksen tai sen taustan, mutta mä en nyt tiedä, että mä oon itse aika paljon joutunut tekemään, mitä noi päätöksentekijät ja niiden niin kuin neuvonpito ja minkä tyyppistä tietoa ne lukee ja mikä se on. Ja helppoa ratkaisua siihen ei todellakaan ole, mutta toivoisin todella, että tämmöistä kvali ja just tällaista, mitä mä nyt oon yrittänyt sanoa, niin sekin saataisiin läpi, koska meillä on vähän semmoinen niin kuin
käytäntö olemassa myös tuossa hallinnossa, että jos meillä on tämmöistä isoista kysymyksistä, semmoisista kysymyksistä niin kuin kiinni, jotka koskettaa esimerkiksi työmarkkinoita laajasta ja niin edelleen, niissä niin kuin kyllä on laajempia työryhmiä ja niin edelleen, mutta mitä enemmän se tulee tällaisiin justiin esimerkiksi lastensuojelun yksittäisiin, niin siellä on aina, siellä on korkeintaan sitten joku yksi konsultti tai joku tällainen niin kuin yhden hengen työryhmä, joka sitä pohtii ja päättää siitä. Joo, nyt mä joudun valitettavasti keskeyttämään puheen, enkä voi antaa enempää puheenvuoroja.